moro. On viihdespektaakkeli podcastin aika jälleen. Me ollaan nyt Viikin kirjastossa Helsingissä, mikä tarkoittaa sitä, että meidän toisen tuotantokauden 5 podcastia, mitä tähän mennessä on tehty, on kaikki tehty eri paikassa ja vielä tehokkaasti eri puolilla Etelä-Suomea. Niin on, niin on. Kyllä. Ja tätä voisi alkaa kutsua tämmöiseksi metodiksi tehdä asioita. Niin kuin tuli mieleen Foo Fighters-yhtye, joka teki Sonic Highways-nimisen albumin aina eri kaupungissa, eri studiossa, koska ne haki uusia viboja niihin biiseihin, kaikkiin biiseihin. Ja mitä tuli tulokseksi? Hyvin keskinkertainen albumi, jossa oli 2 hittiä ehkä. Ja ehkä se yksi oli niistä semmoinen. Mutta meillä on pelkkää priimaa. Mutta pitää nyt kysyä vielä Harilta, joka on vastuussa Viikin kirjaston varaamisesta, että onko hieno valinta. Tai onko tyytyväinen niin tähän Viikin valinta? Niin onko täällä viboihin tällä hetkellä? Tämä, onkin, tämä sopii oikein hyvin. Tällä puolella Helsinkiä ei ole oltukaan täällä. Ja tämä on itse asiassa mulle sillä tavalla tuttu, että tuossa on eläinlääketieteellinen tämä yliopisto, niin mä oon tässä Viikin kirjastossa viettänyt paljon aikaa, kun minun puolisonani hakenut tästä aina. No sehän se oli jo. Se oli tällä ihan. Halusin ihan kotikenttää tämmöistä kyllä tuttua joo ja rakkautta. Niin, täällä on ollut niin kirjojen välissä. No niin, joo. Viides spektaakkeli podcastista tosiaan kyse ja tässä me jutellaan viihteentekijöiden kanssa heidän elämästä ja urastaan. Tämä on tämä hyvin yksinkertainen idea, mikä meillä tässä on. Ai niin tosiaan, Rossin Timo tässä äänessä. Niin ja Lempisen Riku. Ja Penttilä Harri täällä. Kyllä. Ja tosiaan, sitten meillä on täällä vielä neljäntenä vieraskin, joka esitellään seuraavaksi. Elsa Saisio kasvoi taiteellisessa kodissa ja singahti jo varhain estraadien maailmaan. Hinku ammattilaiseksi oli sen verran pinnassa, että Elsa pääsi 17-vuotiaana kaikkien aikojen nuorimpana koskaan sisään teatterikorkeakouluun ja on valloittanut siitä lähtien Suomen suurimpia teatterilavoja. Myös kameran edessä on viihdytty jo yli 20 vuotta ja takana on roolitöitä takavuosien suosituimmissa elokuvissa ja TV-sarjoissa. Ura ei kuitenkaan ole ollut valokiilassa paistattelemista, sillä Elsa on tehnyt teatterin keinoin myös tärkeää työtä mielenterveyskuntoutujien ja maahanmuuttajien parissa. Oma ammattikaan ei aina ole ollut ruusuilla tanssimista ja burnoutkin kolkutteli ovelle takavuosina. Onko Elsalla lähitulevaisuudessa takataskussaan uusia aluevaltauksia, jollaisista emme ole osanneet kuvitellakaan? Entä kuinka hyvin hän osaa kummeliryhmän kanssa vietettyjen vuosien jälkeen heidän ikonisten sketsiensä hokemia? Se selviää pian. Asia kunnossa. Kyllä lähtee ja käy. Tervetuloa Elsa Saisio. Kiitos. Oh god. Aina jäädään odottaa, että mikä on ensimmäinen reaktio näiden esittelyjen jälkeen. Mä oon kuunnellut niin monta näitä aikaisemmin, että mä odotin tätä ihan tosi paljon. Mä oon odottanut jo eilisestä asti, miten tää mun sit menee. Ne on ollut niin huikeita. Tää oli huikea myös. Kiitos. Timo on vastuussa tästä. Kyllä. Meidän runoilijapoika. Niin. Oi. No niin, mulla meni konseptit heti sekaisin. Vähän kun kehuttiin, niin nyt sitten ei saa haastattelua käyntiin sitten millään. No okei. Okay. Niin Elsa, sä olet tosiaan asunut elämässä pääasiassa urbaanissa Helsingin Kalliossa, mutta nyttemmin susta on tullut omakotitaloasuja. Kuis tällä ei pääsi käymään? No kyllä sitä mietittiin vuosia. Mä tiedän, että on ollut myös tämmöinen niin kuin korona-aikojen niin kuin tendenssi, että lähdetään niin kuin enemmän ytimestä, vähän kauemmas, että saataisiin sitä omaa pihaa ja kaikkea. Ja sitten on koko ajan miettinyt, että niinkö tässä niin kuin mennään aina niin kuin massan mukana. Mutta kyllä me itse asiassa ollaan niin kuin sitä haettu uutta kämppää meille, en tiedä, varmaan 6-7 vuotta katseltu kaikkia. Tämä oli eka, mistä me tehtiin tarjouksia, joka me saatiin. Et siis, että me ollaan kyllä oltu kauhean nirsoja koko aika. Joo, mutta monesta eri paikasta katsottiin ja sitten se Toukola meillä oli pitkään ollut, että sieltä on hyvät kulkuyhteydet kuitenkin, kun sen vielä se meidän talo on aika lähellä sitä isoa Gustav Vaasan tietä, niin sitten kaikki 7-alkuiset bussit menee, että niinku, se on ihan käsittämätöntä, miten nopeasti siis on ihan rautatieasemalla ihan keskustassa sieltä, kun menee ja sitten sieltä on myös tosi kiva pyöräreitti, joka menee sieltä niinku sen Kumpulan läpi ja Vallilalaakson läpi ja sitten sieltä Itä-Pasilan kautta ja sitten sit on Kioradan varressa ja tuolla Tokoirannassa ja tuolla
Nättiä semmoista puutaloaluetta. No se on tosi idyllinen ja, et se on, ja sitten siellä mun pojan futis on siinä lähellä ja sitten siellä on tosi hyvät ulkoilualueet. Ja sitten meillä nyt sattuu, sitähän me nyt ei tietenkään tiedetty, mutta sattuu vielä, että meillä on niinku tosi kivat naapurit, joka on niinku tommosessa omakotitaloasumisessa itse asiassa aika iso juttu. Tässä nyt kun ajankohtainen oli tällainen talvimyräkkä tässä taannoin, niin pääsitkö tekemään lumitöitä? No oikeastaan niinku... Joo, vasta musta tuntui, että ekan kerran kunnolla. Ne tuntui niin kuin lumitöiltä. Ja oikein kunnolla. Oikein kunnolla. Mutta ei se ollut sittenkään niin. Meidän talo on rinteessä, niin sit se on silleen kiva se, että niin kuin helpompaa voi kolata. Lasketella siellä. Niin. Joo, kyllä. Niin kuin tuossa esittelyssä sanottiin, niin työhän on ollut sulle ilmeisesti tärkeä osa sun elämää. Ja uupumuskin on tosiaan käynyt kylässä jossain vaiheessa. Niin nyt on tietysti ollut tietyistä syistä tässä teatteririntamalla vähän hiljasta, mutta jos ei nyt sitä koronaa tässä nyt oteta huomioon, niin koetko, että on niin kuin ihan hyvässä balanssissa tämä hyvinvointityön ja vapaa-ajan välillä? No nyt just esimerkiksi on, mutta sehän ei ole mikään vakio. Sehän vaihtelee ihan niin kuin koko ajan, että kun mikään tavalla elämäntilanne ei niin kuin töiden puolesta ole silleen vakio. Niin, kyllä. Freelancerina kun menee. Niin freelancerina kun menee. Nyt mä harjoittelen siis tuonne Aleksanterin teatteriin semmoista niin kuin isoa koreografioitua ja visualisoitua kuin esityksellistä konserttia, missä meitä on kaksi solistia, minä ja Terhi Suorlahti ja sitten Rikuniemi orkesteri on siinä orkesterina. Meillä piti olla 3. maaliskuussa ensi ilta, mutta se siirtyi nyt sattuneista syistä marraskuulle. Sieltä se tulee, mutta kun me oltiin se aikataulutettu se niin kuin treenivaihe tähän, niin sitten nyt me pidetään siitä kiinni. Mutta meidän päivät on 10-4 ja sitten kun me ollaan koko ajan lavalla ja pikkasen ollaan siinä niin kuin tuotannollisessa puolessa mukana, vaikka se on niin kuin ensisijaisesti Rikuniemen orkesterin ja AT:n tuotanto. Ja sitten ollaan siinä niin kuin esiintyjinä ja sitten jonkun verran dramaturgeina ja siitä kokonaisuudesta vastuussa ja kaikesta vähän vastuussa, niin siis kyllä se 6 tuntia on niin kuin sellainen, vaikka siinä pitäisi rauhallisenkin lounaspaussin, niin ihan niin kuin ei, mikään ei enää kulje päässä sen jälkeen. Että se on sit, nyt taas sit huomaa sen, että kuinka paljon se työ syö, vaikka se ei olisi koko se päivä, niin sitten se pyörii mielessä sen niin kuin loppupäivän, se mitä siellä on treeneissä tehty ja se kyllä niin kuin vaatii aikaa se palautuminen näistä töistä. Nämä on vaikutellen niin intensiivisiä prosesseja. Joo, epäilemättä. Eli siis teillä on nyt harjoitusjakso marraskuussa ensiltä, eli te niin kuin nyt reenaatte sen valmiiksi ja sitten syksyllä otatte sen uudestaan haltuun. Niin, sitten pistetään niin kuin 8 kuukaudeksi jäihin se. Okei. Okay. Joo, tämmöistä se on koko meidän alalla. Niin, kyllä. No niin kuin tuossa vähän viittasitkin, niin löysimme tällaista ennakkotietoa, että sä oot näyttelemisen lisäksi niin laulanut, tanssinut, ohjannut, käsikirjoittanut, dramatisoinut ja tuottanut. Wow! Kuulostaa niin hyvältä kuin joku sanoi. Niin, sanonko vielä uudestaan? Joo. Laulanut, tanssinut, ohjannut, käsikirjoittanut, dramatisoinut ja tuottanut. Wow. Niin mutta miksi sä oot halunnut tehdä hirveän laajalla spektrillä asioita? Ei pelkästään näyttelijä, vaan kaikki. Miksi? Joo. Miksi? No, miksi? Varmaan ennen kaikkea vaan niinku semmoisesta uteliaisuudesta ja seikkailun halusta. Sitten on myös ajautunut asioihin, että tämä käsikirjoitusohjaaja puoli, en tiedä kuinka paljon sitä niinku tulevaisuudessa tulee vielä niinku tehtyä ja miten se tulee esiin, se vähän jotenkin kyllä kiinnostaa. Mutta ne on ollut molemmat semmoiset isommat jutut, mitkä mä oon tehnyt näyttämölle. Oon mielestäni jotain vielä muutakin tehnyt, mutta ne on ollut silleen vähän vahingon kautta, että just Reetta-Kaisa Ailis, joka on mun ystäviä, joka on koreografi, niin halusi tehdä sellaisen tuotannon, joka me sitten saatiin tonne teatterin avoimiin oviin, missä oli vahvasti oli niin kuin kansanmusiikkia. Ja sitten oli nykytanssia. Ja sitten se halusi mut siihen teatterin puolelta sekä laulamaan että liikkumaan. Mutta et sitten meillä oli semmoinen epämääräinen ajatus, että tehdään jotain, jossa
jotain puhetta. Ja sitten jotenkin niiden laulujen kautta se aihe alkoi sitten kehittyä kasaan ja sitten kaikki tapahtui jotenkin vahingossa. Me mentiin juttelemaan sinne sen avoimien ovien silloiselle johtajalle, joka otti sen meidän jutun ja se sanoi, että olisi kiva, jos teillä olisi väliaika tässä. Ihan sen takia, että tarvitaan väliaikamyynti. Että se on, semmoinen esitys on niin kuin, se on helpompi tarjota teattereille, jos on väliaika. Mm. Sitten se on, tehdään semmoinen, missä on väliaika. Ja sitten sit niiden puoliaikojen olisi kyllä hyvä olla niin kuin erilliset. Ja sitten jotenkin, koska nyt satun olemaan teatterialalta, vaikka mä oon vaan näyttelijä kuitenkin niin kuin koulutukselta, niin jotenkin ajauduttiin semmoiseen lopputulokseen, että no tehdään sille, että se toinen puoliaika on niin kuin se tanssia ja sanaton, ja se on sitten puheteatteria se ensimmäinen. Ja sitten mä yhtäkkiä olen yksin vastuussa siitä niin kuin tunnin mittaisesti, se tunnin mittainen siitä tuli semmoisesta puoliajasta, jossa sitten on niin kuin jotain puhetta, ja sitten tämä täytyy niin kuin sit rakentaa ja dramatisoida, ja sitten tämä täytyy käsikirjoittaa, sitten mun täytyy tämä niin kuin näille tanssijalle ja laulajalle, jotka siellä oli mun kanssa lavalla, niin sitten jotenkin vielä saada niin kuin ohjattua, että... Ihan hirveät paineet, mutta se oli semmoinen puoliksi semmoinen vahinko, mutta se on, musta sitten tuli ihan hirveän hieno esitys ja mä olin kyllä niinku ihan, siis todella peloissa niin se tekovaiheen aikana ja stressissä ja näin, mutta sitten kyllähän sit se, eihän se ole mikään sanottu, että kun ottaa riskin, että se kannattaa ja sitten siinä onnistuu, eihän se muuten olisi mikään riski, mutta toi niinku meni musta maaliin hyvin ja se kyllä sitten semmoisista työstä on sitten kaksi veroa ylpeämpi. Niin, ja sitten niin. Toinen oli vähän samantapainen. Toinen mun ystävä, joka on kansanmuusikko, niin halusi tehdä semmoisen konsertin niin kuin kadonneista helsinkiläisten naisten niin kuin tarinoista ja lauluista. Ja se halusi, että siinä on sitten sitä musiikkia ja että sitten siinä olisi monologeja. Ja taas, että mä tulin siihen, en tällä kertaa liikkumaan, mutta myös niin kuin laulamaan, että sit näyttelemään. Ja sitten sanoin, että jos sä kirjoittaisit ne kaikki monologit ja sitten esittäisit ne. Ja mä olin vasta, että joo. Kunnes mä taas niin kuin löydän itseni. Ensi ilta on taas jo sovittu ja niin kuin se on vaan pakko tehdä. Ja sitten jotenkin, että siis mitä mä oon luvannut, että mä oon tehnyt tämmöistä ikinä. Ja sitten mä niin kuin vähän vahingossa sit olinkin niin kuin myös sit sen koko esityksen niin kuin dramaturgia vähän sit ohjauksellisesti sit myös vastuussa siitä. Ja taas mentiin ja tehtiin jotain semmoista, mitä ei ole niin kuin, että myös ne muodot on ollut semmoisia, että mä en ole nähnyt sellaista ikinä. Niin, ne on ollut niin vähän sillä tavalla ikään kuin monitaiteellisia niin kuin semmoisia fuusioesityksiä, mutta sama siinä, että se kyllä tuntui isolta riskiltä ja jännitti ja pelotti hirveästi, mutta... Kannatti. Mutta se, mulla on niin kuin tänä päivänä vielä semmoinen olo, että nämä on ollut semmoisia kokemuksia, joihin mä voin nojata, että sitten jos mä oon niin kuin vähän sen ydinosaamiseni vieressä, niin ne niin kuin vahvistaa jotain semmoista niin kuin ammatillista itsetuntoa ja semmoista uskoa omiin kykyihin. Joo. Kyllä. Luuletko sä, että kaikki tulee aina kuitenkin palaamaan tuohon näyttelijyyteen, vai voisiko olla, että jossain vaiheessa joku viekin semmoisen isomman huomioon tulevaisuudessa? Niin, se on hyvä kysymys. Mä ajattelin, että mä täytin kesällä 40, ja mulla oli semmoinen mielikuva, että mä niin kuin nyt 40-vuotiaana mulla olisi niin kuin vahvempi joku toinen ammatillinen, se, niin kuin selkeämpi, vahvempi, tasa-arvoisemmin sen näyttelijän kanssa joku toinen identiteetti tässä. Mutta ei ole. Musta tuntuu, että mä elän paljon voimakkaammin yhä semmoista etsikkoaikaa, niin kuin sen jonkun muun kuin sen näyttelijyyden kanssa, vaikka niin kuin tämä luettelo kuulosti mahtavalta aikaisemmin. mutta silti mä koen, että mä elän etsikkoaikaa, että katsotaan 10 vuoden päästä, 15 vuoden päästä. Palataan asiaan. Niin. Kyllä. No me tullaan Tampereelta, niin on tietysti pakko puhua hiukan kummelista ja myös sen takia, että sä näyttelet Kontiossa ja Parmaksessa ja meille kummeli on sukupolvikokemus. Mm-hmm. Sä oot samaa sukupolvea, mutta minkälainen osuus kummelilla on sun elämässä lapsena ja nuorena? Niin, no ei. Niin, sanotaan, että jos puolet Suomesta tai ehkä ylikin on niin kuin kummeleiden kasvattaja, niin sitten mä kuulun siihen niin kuin toiseen. että mun äitihän ei tykkää yhtään. Kun mä oon jossain haastattelussa aikaisemminkin sanonut, että tulen kulttuurielitistisestä kodista. Ja mä sitten niin kuin tuossa mietin, että ei varmaan tykkääkään, koska hän taas tulee työläiskodista, ihan toisenlaisesta kodista. Ei varmaan sillä tavalla oikeastaan syvästi identifioidu itse olemaan tämmöinen niin kuin kulttuurielitistinen.
niin kuin perhe. Mutta kyllä nyt kuitenkin ihan Helsingin ydinkeskustassa sitten ollaan asuttu Kalliossa ja Kruunuhaassa ja niin kuin sit se, mä oon lukenut semmoista niin kuin klassista kirjallisuutta ja sitten niin kuin käyty äidin kanssa Euroopassa niin kuin isoissa klassisissa taidenäyttelyissä ja museoissa ja sitä semmoista niin kuin perinteikkäämpää, painavampaa klassista kulttuurihistoriaa on mulle tarjottu ja voitte kuvitella, että ehkä niin kuin siinä samassa taloudessa ei ole hirveästi arvostettu ja katsottu niin kuin kummeleita, vaikka olisi voinut. Se on niin kuin toisenlaista kulttuuria ja niin kuin kulttuuria sekin ja tämmöistä jotenkin onhan ne semmoisia suomalaiskansallisia kasvoja. Nyttemmin olet ilmeisesti tutustunut vähän enemmän historiaan. No nyttemmin olen tähän niin kuin toiseen suomalaiseen kulttuurihistoriaan tutustunut hyvinkin läheltä, kyllä. Kyllä. Ja toinen lähiaikoina häämöttävä isompi juttu on toi Hymyä-sarja, joka seuraa Urpo Lahtisen elämää. Joo. Sä esität siinä Urpon vaimoa Hymylahtista, niin voitko sä vähän raottaa, mitä sieltä on tulossa? Apua, mitähän mä voin sanoa, ne ei ole sitten semmoisia juonipaljastuksia kuitenkaan. Janne Kata ja Suutuja palautetaan. Niin. Vaikka siinä on niinku, oli se keihäsmatkat niinku, Jannen ja Akun edellinen iso TV-tuotanto niin, ja sama ohjaajakin, niin tämä on niinku, kyllä monta astetta niinku, draamapainotteisempi. Mm. Ehkä semmoisella hieman komediaalisella twistillä, joka jonkun verran tulesti jo ihan siitä castingistäkin. Ja jota, se on niin kuin pikkasen on siinä käsikirjoituksessakin sitä, mutta kyllä se niin kuin, ennen kaikkea niin draama käsittääkseni pyrkii olemaan. Mä oon nähnyt siis vaan ensimmäisen jakson. Mä en ole nähnyt niitä vielä muita. Okay. Mutta, että, miten kun näyttelee tuommoista tosi elämän ihmistä Hymylahtista, niin tuleeko näyttelijän työhön sitä kautta jotain semmoista omaa twistiä? Kyllä varmaan tulee. Teillä on tosi hyviä kysymyksiä. Mä esimerkiksi ajattelin, kun siinä on, ensinnäkin siinä saa jotenkin ilmaiseksi aika paljon sitä niin kuin materiaalia siihen rooliin, kun on niin paljon määreitä, että millainen se oli. Ja sitten väitän, että aika hyvätkin käsikirjoittajat, kun kirjoittaa paperille hahmoja, joilla varmaan monilla hahmoilla on niin kuin oikeassa elämässä esikuvia ja näin, niin välttämättä on niin syvästi ristiriitaisia kuin mitä sitten, kun tuodaan oikeita ihmisiä esiin, niin ihmiset on niin valtavan ristiriitaisia. Se, mikä mua viehätti erityisesti, mikä mun mielestä todellakin tuli siitä, että nyt on niinku taustalla on oikeat ihmiset ja oikeiden ihmisten elämät. Ja väitän, että tämmöistä ei niinku paperille noin vaan kirjoitettaisi, että sen Hymylahtisen, joka, jos on ollut jollain lailla villimpikin puoli tai seikkailullisempi puoli, mutta se ei ole ollut, kun toi sarja sijoittuu siihen niinku 60-70-luvun taitteeseen, niin se ei ole lähtenyt esimerkiksi jotenkin niinku siihen 70-luvun jotenkin niinku vapautuneisempaan meininkiin mukaan, vaan että se on ollut tietyllä tapaa niin kuin vanhanaikaisempi ihminen ja se on ollut tiukka niissä talousasioissa ja semmoinen niin kuin jämpti ja konservatiivinen. Niin, ehkä, tietyssä mielessä, toisessa mielessä ei, kuten sanottu, kun ihmiset oikeastaan on niin ristiriitaisia. Mutta tämmöiselle niin henkilölle on kirjoitettu parhaaksi ystäväksi Ilari Johanssonin näyttelemä Veikko Ennamo. Ja niiden välille ei ole, niin kuin, ole mitään siis semmoista miehen ja naisen välistä jännitettä, vaan ne on ollut oikeasti silleen toistensa luottohenkilöt. Ja sitten se oli jotenkin ihan tosi kivaa näytellä niitä kohtauksia Ilarin kanssa, missä jotenkin juodaan viskiä ja puhutaan elämästä ja kuolemasta ja niin kuin uskoudutaan toisillemme. Kun se oli sellaista, mitä ainakaan mä en ole koskaan päässyt näyttelemään. Että se asetelma, että se on, jos varmaan monet kuulijatkin tietää, minkälainen Veikko Ennamo on ollut, joka on ollut semmoinen niin tosi radikaali, provokatorinen, niin kuin alkoholisoitunut, niin kuin puoli hullu ja vähän puoliksi semmoinen sensaatiotoimittaja.
niin väitän, että niin kuin semmoiselle konttoristirouvalle ja tämmöiselle henkilölle ei kirjoitettaisi niin kuin paperilla ystävyyssuhdetta. Niin. Ja sitten niitä oli just niin kiva näytellä, kun siinä oli jotain niin kuin, se tuntui niin kuin aidosti anarkistiseltä. Niin, niin. Kyllä. Ja sä olit hiljattain mukana myös Hollywood-tuotanto Dualissa. No joo, no. Yhden, jota kuvattiin Suomessa. Joo, yhden kuvan verran sen. jos olen. Mutta oliko siellä Los Angelesin glamour vahvasti läsnä? Ei yhtään. Siis se, ei, eikö siis, Tampereelta löytynyt? Ei, se oli niin pikku juttu, että mä vähän ajattelin, että tavallaan näillä kilometreillä tuntui vähän hassulta edes mennä mukaan semmoisen niin kuin yhden kuvan juttu. Mutta se oli hauska, kun siinä etsittiin sellaisia kahta sellaista lasta, jotka voisi näyttää, siinä oli pikkasen isommassa osassa sitten se niin kuin mieshenkilö, jonka mukaan meidät kästättiin, jotka voisi näyttää siltä, niin kuin, siltä mieshenkilöltä, joka nyt sattuu sitten näyttää myös niin kuin minun mieheltäni tosi paljon tämä toinen näyttelijä. Niinpä ne lapset meni tosi hyvin niin kuin hänen lapsistaan. Niin sitten mä olin siellä, mä ajattelin, että no mä menen tämmöisen, mä menen nyt katsoa siis sen takia, että vaikka ei tässä nyt oikein näyteltävää ole, kun tämä on tämmöinen yhden kuvan juttu, niin että lapset näkee tämän tuotannon. Kun siinä haettiin niin kuin äitiä ja kahta lasta näköisiä tietyllä tapaa. Ja sitten, se olikin ihan kiva päivä, me mentiin sinne, mutta sitten kun siis siinä ei ollut mitään erikoista, koska kaikki ne oli, se oli viimeinen kuvauspäivä ja kaikki, siis yli puolet tuotannosta oli lähtenyt jo koteihin, niin myöskin ne kaikki ison tähdet oli lähtenyt. Ai. Ja siinä ei niin kuin ollut... Siinä ei ollut niin kuin mitään ihmeellistä. Mä tulin jotenkin niin kuin pimeään niin kuin tammikuun Tampereeseen pakkaseen niin kuin lasten kanssa ja kävin tekemässä yhden kuvan ja suomalaisen niin kuin ryhmän kanssa. Ja siellä oli niin kuin kuvaaja ja ohjaaja oli se. Niin. Sitten englanninkielisiä. Ja sitten lähdettiin pois. Kyllä. Mutta varmaan lapsille. Se oli sitten semmoinen kokemus, joo. Kyllä. Joo. Onko sulla muita kansainvälisiä virityksiä? Vai oliko tämä ironia? Yhtä hienoja, yhtä upeita. Miksei niitä ollut tuossa luettelussa? Suuren kansainvälisen uran tehnyt. Täytyy oikein miettiä. Ei, ne on kaikki kaatunut. Se, mikä harmittaa eniten, me tehtiin niin kuin Barcelonassa tehtiin yksi semmoinen TV-sarjan pilotti, jos mulla olisi ollut, kun mä puhun sitä espanjaa, niin sit mulla olisi ollut siinä, että mä olisin ollut siis näytelijän suomalaista, mutta joka muuttaa sinne Barcelonaan. Se ei valitettavasti saanut koskaan rahoitusta se juttu sitten. Joo. Mutta siinä se olisi ollut kiva kokemus sitten. No mä tuossa ollut jossain keikoilla. Siellä Espanjassa mä oon ollut keikoilla. Itse joskus järjestänyt kanssa sinne itteni ja jotain. Yhden teatteriesityksen kanssa ja sitten yhden semmoisen niin kuin sävelletyn monologin kanssa. Kertanut Espanjassa muutamia esityksiä tehnyt. Ja sitten me ollaan vähän viritetty yhden teatteriohjaajan kanssa. Ennen koronaa aloitettiin se viritteleminen, että jos saataisiin sinne niin kuin Espanjaa yksi semmoinen isompi niin kuin esitys tuotettu jotenkin yhdessä niin kuin jonkun Suomen laitosteatterin ja sitten Madridin teatterin kanssa, mutta siis kaikkihan kaatui tähän koronaan, että ihan turha yrittää tänä aikana suunnitella mitään tuommoista. Niin kuin. Kyllä. Tulossa vielä tässä jaksossa. Että me räjähdetään nauraa molemmat, jonka jälkeen järjestäjä suuttuu meille ja koko yleisön kuulen huuta, että kootkaa nyt ittenne saatana. Hei, palataan sitten sinne ihan lapsuuteen ja nuoruuteen, että sä oot tosiaan, nyt puhuttiin, kasvanut taiteellisessa kodissa ja sun vanhemmat on Pirkko Saisio ja Pirjo Honkasalo ja on isoja teatteri- ja elokuvavaikuttajia, joten syy-seuraussuhde sun ammattiin on siis helppo vetää, mutta oliko sulla myös joku kapinan vaihe, jolloin sä halusit elämältä jotain ihan muuta? Onko sä ollut aina tämän taiteen ympäri? Kyllä mä niinku yritin keksiä jotain muuta, mutta kun mä en keksinyt. Sitten mulla oli semmoinen niinku hyvin niinku hatara suunnitelma, että mä nyt sen lukion jälkeen käyn niinku kokeilemassa, mutta mä ajattelin silloin tosiaan, niin kuin tuossa alkujuonnossa oli, että mä oon niin nuori, kun mä vielä kävin yläasteen 2 vuodessa ja sitten kirjoitin lukiossa 17-vuotiaana. Ja mulle oli sanottukin, kun siellä oli sitten jotakin tuttuja siellä raadissa, että ei me sua vielä tulla Elsa ottaa, että sä oot niin nuori. Niin mulla oli vähän semmoinen, että no mä nyt käyn
kattelemassa ja sitten mä varmaan keksin jotain, kun ei niin kuitenkaan mua ota ja katsotaan sitten mitä. Mutta sitten en mä sitten osannut mihinkään muuallekaan pyrkiä, kun ei mua silleen tosissaan kiinnostanut mikään. Mutta onko sulla lapsuudessa ihan tämä näyttelijätyö niin kuin? No oli se joo, mutta se on ollut niin epämääräistä, kun se on niin lähellä, niin sitten mä en osaa, on tosi vaikea sanoa, että milloin sen on jotenkin päättänyt ja näin. Jossain vaiheessa mä sanoin, että joskus lukiossa se oikeasti, ja sitten mä jostain löysin päiväkirjan, mä oonkin ollut jo 12, kun mä oon kirjoittanut, että mä haluan näyttelijäksi. Mä en oikein muista. Onko se varmaan mitään, johtuu siitä, että se on niin lähellä. Mitään tämmöistä lavakokemusta tai muuta lapsena tai nuorena, mikä sulla on jäänyt mieleen? Joo, mä olin lapsinäyttelijänä yhdessä elokuvassa, semmoisella nuorten elokuvassa ja sitten, niin ja sitten tuolla Helsingin kaupunginteatterissa oli semmoinen ihana lasten musikaali kuin Rearuu, jossa mä olin mukana, olisinkohan mä ollut 11, kun ne alkoi ne treenit. Ja sitten siinä mä olin lapsinäyttelijänä mukana sen koko jutun. Ja sitten mä olin Lillanissa jossain lapsinäyttelijänä. Ja sitten mä olin vielä Teatterikehä kolmosessa, semmoisessa aikuisten näytelmässä. Ja sitten, sitten oli jo useampikin joku muukin kameratyö. Oli sitten, vähän myöhemmin tuli se Tule Nieliä elokuva. Ohjattiinko sua kotoa tähän suuntaan vai miten sä hakeudut näihin? Ohjattiin joo, ja sitten se varmaan menee niin kuin se menee tänä päivänäkin, että jos on joku, joka on näyttelemisestä kiinnostunut niin kuin lapsinäyttelijä, niin sitä halutaan muihinkin juttuihin, koska sana kiertää, että tämmöinen on ja tämä jotenkin pärjää täällä. Mm. Mutta kyllä se varmasti on totta kai tullut siis vanhempien kautta, että kävin mä joissain noissa mun mielestä, kyllä mä kävin koekuvauksissa noihin kamerajuttuihin mä oon käynyt, mutta teatterijutuissa ei ollut. Olisiko sielläkin joku koe-esiintyminen jossain ollut? On varmaan ollut. Joo. Mutta niin kuin sanoikin, sä pyrit teakkiin jo 17-vuotiaana ja pääsitkin, eli siis todella nuorena. Niin oliko sä silloin mielestäsi tarpeeksi kypsä? No silloin mielestäni varmaan joo, näin jälkikäteen ajateltuna. Joo. Joo, eihän se silloin ollut kuin jotenkin vaihtoehtoja ajatella, että mä oon kypsä ja selviin tästä, mutta jotenkin musta tuntuu, suhteessa niihin niin kuin sosiaalisiin rooleihin, mitä sitten tuommoisessa ryhmässä, jonka kanssa yhtäkkiä kulkee kuin jossain päiväkodissa. Niin kuin, on paljon ollut kurssimuotoisempia, vapaampia jo yläasteen ja lukiokin. Ja sitten niin kuin palattiin siellä teatterikoulussa, että se meidän niin kuin luokka kävi jotenkin kaikki aamusta iltaan. Kaikki tehtiin yhdessä ja sitten joihinkin niin kuin esityksiä jaettiin vaan vähän pienempiä ryhmiä. Ja, niin sitten sehän hirveästi korostuu, että sä 4 vuotta oot niin kuin ton ikäisenä jossain ryhmässä. Niin sitten siinä tulee niin kuin väkisinkin se oma oleminen määrittyy niin kuin sit sen ryhmän sisällä syntyvän jotenkin sen niin kuin dynamiikan kautta, minkälaisen sosiaalisen roolin siinä ryhmässä sitten saa. Mm-hmm. Niin silleen mä ajattelen, että jos ajattelee sitä niin kuin näyttelijän työllisesti, niin voisi olla parasta olla jotenkin siinä keskellä. Että ei olisi kuopus eikä olisi vanhin. Ja jotenkin semmoinen, jolloin sitten voisi tulla niin kuin luontevin pelivara. Tehdä niin kuin mahdollisimman monipuolisesti ja kokeilla kaikkea. Mutta enitähän niitä rajoja aina me niin kuin omassa päässä laitetaan niitä rajoja. Niin. Muistatko sä, millaiset pääsykokeet sulla oli? No muistan mä joo. Joo, enemmän tai muistan. Mutta niin kuin sanottu, mä lähdin jotenkin, kyllä mä varmaan tosissani lähdin pyrkii, mutta mulla oli se ajatus, että ei ne ota mua sinne vielä. Mutta sitten se oli jotenkin sen, mä muistan, että musta se pääsykoe meni silleen, että se nälkä kasvoi vähän syödessä, että sitten kun toiset pääsee pidemmälle ja tajuat. Mutta se ehkä sitten oli myös helpompi päästä sisään, koska oli jollain lailla vähemmän paineita. Minkä sä koet, että oli paras anti teatterikoulusta sulle? Mä luulen, että se vaan se prosessi, että jotenkin kasvaa uskomaan, että musta on tähän ammattiin. Että mä jotenkin ajattelin, että kyllä ne kaikki, niin kuin, että tämän työn oppii tekemällä. Ja pikkuhiljaa ja koko ajan niin oppii ja kehittyy. Ja voi tämän työn ihan hyvin oppia muutenkin
Mutta että siinä käy semmoisen niin kuin ison semmoisen niin kuin henkisen kasvun sen oman niin kuin ammatillisen identiteetin kanssa. Sen mä luulen, että se oli se niin kuin iso matka siellä. All right. Teatterikorkean lopputyö. Sulla oli tämmöinen kirjanakin julkaistu Katseenalaiset, ulkonäköidentiteetti ja katseenalaisuus naisnäyttelijän näkökulmasta. Miksi tällainen aihe kiehtoi sua silloin? Se varmaan lähti, olisiko se lähtenyt alun perin? En ole ihan varma enää, mutta olisiko se lähtenyt just siitä, että mä koin, että mulla oli niin kuin aika voimakas se oma sosiaalinen rooli sillä, just, että olin niin kuin kuopus ja semmoinen pieni tyttö siellä kurssilla. Sitten jostain ehkä semmoisista havainnoista, että miten. Tämähän nyt on niin kuin isossa murroksessa ollut viime vuodet muutenkin tämä, niin kuin, että kenen tarinoita kerrotaan ja semmoinen niin kuin mieletön niin kuin jotenkin diversiteetin laajentuminen nyt tässä kyllä myös, että minkä näköisiä ihmisiä nähdään kameran edessä. Mutta vielä tuossa 2000-luvun alussa, niin kyllä se kuvasto on ollut paljon kapeampi ja toisen näköinen. Ja jotenkin tästä kysymyksen, se lähti paljon kapeammasta, jotenkin semmoista ulkonäkökeskeisemmästä kysymyksen asettelusta. Ja sitten mä halusin keskittyä vaan naisnäyttelijöihin. Silloin ei käytetty sanoja naisoletetut tai mitään muutakaan. Nyt mä puhun niin kuin tavallaan sillä kielellä, millä silloin puhuttiin. Rajasin sen naisiin, koska ajattelin, että nämä lainalaisuudet on niin kuin miesnäyttelijöillä erit kuin naisilla, jos puhutaan niin kuin ulkonäköasioista. Mutta sitten ihan jo ne ekat haastattelut. Elina Hurmetta haastattelin ekana ja alkupäässä sitten oli Lea Klemola, oli siinä aika alkupäässä ja olisiko ollut Laura Malmivaara. Ja nyt kaikki sellaisia niin kuin tosi ajattelevia näyttelijöitä, jotka musta kauhean hyvin ne mun paljon kapea-alaisemmat kysymykset osasi niin kuin laajentaa paljon ja syventää paljon isommiksi kysymyksiksi. Joo. Jolloin se, niin kuin sitten, se kirjan aihekin syveni, eikä se ollut siis kirjain, siis se oli mun lopputyö. Joo. Ja olisiko ollut sitten niin, että mun äiti sanoi, että hän näkee, että tämä olisi niin kuin julkaisemisen arvoinen. Joo. Ja kyllä mä nyt varmaan vähän semmoista ohituskaistaa pääsin niin kuin äidin kautta sitten niin kuin VSOYlle. Ja sitten mä menin sinne niin kuin sen tietokirjapuolelle. En samalle kustantajalle mihinkään kuin äiti, mutta että niin kuin, sinne sitten näyttämään sitä Aleksi Siltalalle. Nykyään niillä on se oma kustannusyhtiö Siltala. Mutta silloin hän oli VSOYllä ja sitten hän otti mut vastaan ja sitten mä näytin sen. Annoin sille sen materiaalin sit mun lopputyöstä ja mä ajattelin, että tälleeksi tämä menee. En ole ihan puoli huolimattomasti lukenut sen ja ei se ole keskittynyt yhtään, että tälleeksi näitä tehdään ja, tai ei tehdä ja näin. Ja sitten se oli jotenkin, että joo, no katsellaan vähän, että kysyn nyt lupaa tähän prosessiin nyt ensin näiltä ihmisiltä ja palataan sitten. Ja sitten mä sanoin, okei, no mä kysyn luvan. Ja sitten mä soitin kaikki läpi ja kaikki antoi luvan. Ja sitten mä palasin sinne ja se oli selvästi aivan valtava hämmästynyt. Ei se ollut viittynyt pistää mitään painoa siis tälle asialle, koska siis oli ihan varma, että ei ne tuu suostuu. Kukaan mun niinku haastateltavista niin henkilökohtaisiin haastatteluihin, niin kuin jos julkaistaan kirja. Se muuttui se koko, että ei näitä julkaistakaan, niin kuin ei tämä olekaan näin leväperäistä, kun asenne muuttui kerta heitolla, kun mulla oli ne luvat. Niin. Sitten kaikilta haastattelemilta näyttelijöiltä, niin sitten alkoi rakenteet muuttuu ja punakynä viuhuu. Sitten siellä olikin niin kuin ihan toinen työ, ennen kuin se oli sitten niin kuin julkaisukelpoinen kirja. Niin, kyllä joo. Niin sä oot tosiaan niin kuin puhunut, että tässä on, niin kuin itsekin viittasit tuossa, että 20 vuodessa niin kuin tämä aiheen ympärillä käyty keskustelu on muuttunut tosi radikaalisti. Että se oli silleen omanlaistaan tällaista pioneerityötä, voisi sanoa ehkä. Niin, pioneeri. Ei viitata tähän armeija pioneeriin. Joo. Tosiaan teatterikorkean aikana niin sä työllistyit Kansallisteatteriin, Romeo ja Juliaan, vaatimattomasti Julian rooli, taas lisää. Kyllä. Millainen kokemus se oli nuorelle näyttelijälle? Ja sehän oli ihan mieletön. Siis ihan mieletön, että toi oli silloin, nyt justiinsa kun tuolla Aleksanterin teatterilla treenataan ja sitten tänään oltiin tuolla näyttämöllä, niin just tänään tuolla sanoin, että voi vitsi, että täällä mä oon aloittanut. Kansiksen iso oli silloin remontissa ja me oltiin silloin Aleksanterin teatterissa harjoiteltiin ja sitten se vietiin siellä ensi iltaan ja sitten siirrettiin myöhemmin, kun se remontti valmistui niin isolle.
Ja tota, siellä Sella oli meillä yksityisopettajana, mulla ja nousee se Harilla, joka on mun kurssikaveri, ja sieltä niin kuin me poimittiin niin kuin kurssikavereina semmoisena niin kuin nuorina. Esa Leskinen sanoi jälkeenpäin, joka se ohjasi, että ei me oltu mitenkään kauhean hyviä siellä koko esiintymisessä, mutta me oltiin niin kuin aiheutettiin oikeaan niin kuin tuntuista myötähäpeää. Oltiin just niin kuin oikealla tavalla nuoria ja kohellettiin ja kiusallisia tai jotain. Että tota... Että tota, mutta se oli niin valtavan iso työ ja sitten siellä oli niitä kokeneita Kansallisteatterin vanhoja näyttelijöitä ja jos ne jossain on musta hyviä tai missä on semmoinen niinku Kansallisteatterin niinku hyvä perintö, niin se kulkee siellä tekstin käsittelyssä. Joo. Ja sitten kun se oli aika vaikea Juha Siltasen käännös, se oli kääntänyt sen tota, sitä ensi iltaa varten uudestaan sen. Se ei ollut kyllä ollenkaan niin kuin helpottanut sitä tota, miksi kestä nyt sanoa sitä mittaan, siis sitä tekstiä. Niin, se oli tosi mutkikas ja tämmöinen, että me tehtiin siis ihan hirveästi töitä Seelan kanssa ja Harrin kanssa ja keskenämme. Ja sitten meillä oli niin kuin Juhani Laitala ja Terhi Panula ja Juha Muje edes mennyt siellä niin kuin vastassa niin kuin semmoisia hienoja konkarinäyttelijöitä ja tota. He otti sut siellä hyvin vastaan otti myöskin. Otti todella joo. Hyvin. Joo. Siis se oli niin ihana porukka ja niistä Terhi Panulasta jäi mulle siis, joka näytteli siinä sitä Julia Nimettäjää. Niin, ja sitten me jaettiin sitten Kansallisteatterissa vielä niin kuin sit sama pukkarista. Mä olin muissakin jutuissa, niin mä olin Terhin kanssa pitkään. Meistä tuli niin kuin hirveän läheiset ja se oli... Mm. Mulla on ihan semmoinen kummi. Samoin kuin sitten Jussi Laitalasta me ollaan tehty muita juttuja yhdessä ja meistä tuli kauhean läheisiä. Ja mun ja Juhan kanssa mä oon näytellyt paljon. Sitten oli Lehtosen Jussi oli mukana ja se oli jotenkin kyllä aivan siis valtavan suuri kokemus. Olihan se esityskin oli yli 3,5 tuntia pitkään, että kyllä siinä sai niinku tehdä. Tuolla Kansallisteatterissa muun muassa, niin sä oot Seela Sellan kanssa paljon tehnyt ja meillä oli hänetkin tässä haastateltavana jokunen viikko sitten, niin Seela on ilmeisesti tärkeä ihminen sun elämässä. Joo, nyt me ei viimeisinä, viimeisten vuosien aikana ei olla oltu sillä tekemisissä. Seela oli siinä opettamassa, siinä Roomeossa ja Juliassa ja sitten se oli mulla tuossa kirjassa. Ja sitten Seela tuli, kun se sai aika paljon julkisuutta se kirja silloin, kun se ilmestyi. Mm. Niin Seela tuli mulle niin kuin semmoiseksi jotenkin tueksi siihen, että me oltiin jonkun verran yhdessä niissä haastatteluissa ja se oli kauhean tärkeää, kun siitä sit yritettiin tehdä vähän semmoista niin kuin skandalyösiäkin. Tai ei siitä itse kirjasta, mutta sen, niin kuin sen kirjan niistä haastatteluista sit vähän rumaakin niin kuin semmoisia niin kuin otsikointeja ja kaikkia oli, niin se oli hirveän hyvä. Ja hieno teko Seelalta, että se tuli siihen niin kuin nuoren vastavalmistuneen niin kuin näyttelijän kaveriksi, koska se toi siihen myös kauhean ison auktoriteetin ja sellaisen niin kuin perspektiivin siihen sen kirjan sisältöön. Kirjoiteltiinko sieltä jotain niin kuin asiayhteydestä, jotain kommentteja? Joo, siinä oli yksi sellainen, oli joku, se oli musta apulehti. Se itse haastattelu oli hirveän hyvä, mutta niin kuin tämä niin kuin lehdistö usein toimii, että ne jutut tekee ihan eri ihmiset kuin sitten, jotka sitten tekee ne niin kuin otsikot ja tämmöiset. Ja se, näin siinä käsittääkseni siinäkin kävi, että sitten yhtäkkiä se oli ihan kaamea se aamu, kun kuitenkin kaikki näyttelijät sen kirjan pohjalta on antanut mulle luottamuksensa ja sitten mä yksi aamun lähden jonnekin ja sitten yhtäkkiä mun silmä sattuu, että siinä on niin kuin Anna-Liina Lyytikäinen ja Hannele Lauri ja Laura Malmivaara ja kuka siinä oli vielä, oli niin kuin yhtäkkiä siinä niiden kuvat ja sitten oli jotenkin, että väkivaltaa, jotenkin seksismiä jotain ja näyttelijät avautuvat niin kuin kauheista kokemuksista. Ja sitten mä tajuin, että tämä on niin kuin mun antamasta haastattelusta tehnyt, niin kuin mua on arvostamani vanhemmat kollegat, jotka on antanut mulle luottamuksen, saa yhtäkkiä niin kuin joutuu mun takiani olemaan niin kuin naamoillaan noissa lööpeissä. Se oli ihan hirveä hetki. Sitten mä soitin kaikki läpi ja vitsi, ne on niin kyllä, kaikki niin monissa liemissä keitetty. Niin, että se oli jotenkin tosi makeeta, kun oli vaan silleen, että hei, näitä on nähty. näitä tätä on, että ei ole nyt no hard feelings. Se oli kyllä jotenkin makea se niiden tuki.
Joo. Kyllä. Mutta joo, siellä oli siinä. Sitten me ollaan tehty siis Espoon kaupunginteatterin Kirsikkapuisto yhdessä. Ja sitten se oli tuossa tehdassarjassa, mitä Tampereella on kuvattu, niin se näytteli mun äitiä. Ja, että ollaanhan me paljon. Mm. Mm. No sä teit muutamia leffarooleja jo hyvin nuorella iällä kanssa. Mutta varsinainen pankinräjäyttäjä ehkä on ollut sitten kuitenkin 2003 vuoden Pahat pojat. Sillä oli 600 000 katsojaa. Niin. Miten elokuvan suosio vaikutti sun elämään silloin? En mä muista, vaikuttiko se nyt mitenkään muuten kuin, että ihmiset tunnisti eri tavalla kadulla. Miltä se tuntui sitten? Että se on aika iso muutos elämään sekin taas. Ei sekään jotenkin, ei se tainnut tuntua paljon miltään. Me tehtiin samaan aikaan, kun se tuli ensi iltaan, me tehtiin tuonne teatterijurkkaa Hamlettia, missä meitä oli vaan 4 näyttelijää lavalla ja mä näyttelin siis sekä Ofelian että sitten sen Hamletin äidin Gertruden ja sitten haudankaivajan ja sitten me oltiin ikään kuin tämmöinen kiertävä teatteriryhmä. Mulla oli 4 roolia ja se oli taiteellisesti hirveän niin kuin kiva ja antoisa ja kunnianhimoinen ja merkittävä prosessi. Mm. Niin siitä mä olin jotenkin ehkä koko sen semmoisen pyörityksen, mä en osallistunut niihin kiertueisiin. Ja niin kuin jätkillä oli semmoinen niin kuin haippi siinä, mutta sitten mä ehkä se oli niin semmoinen jätkäleffa, että en mä ehkä senkään takia ollut niin porukoissa siinä, mutta sitten mä en myöskään ehtinyt mihinkään mukaan. Niin, niin. Sitten sen teatterijutun takia, ja se oli varmaan ihan hyvä juttu, koska sitten mulla oli jotenkin kaikki suhteellisuuden taju ja jotenkin se fokus pysyi musta jossain aika paljon olennaisemmassa sillä hetkellä. Kyllä. Tämä elokuva jotkut näyttelijät tatuoi vedonlyönnin seurauksena Solar Filmsi logon ihonsa. Niin oliko sulla vaara ei tulla merkityksi? Ei ollut. Miten sä ylipäätään vertailet niin kuin elokuvissa ja teatterissa näyttelemistä kokemuksena? Tai tyylillisesti ylipäätään. Kyllä mä luulen, että se ydin on tosi sama. Mm. Että se on sitä läsnäoloa ja vuorovaikutusta ja sitä, mitä kaikkea se nyt on sitten näyttelemme. mutta teatteri on niinku, se on kuitenkin sillain, se on niinku toistamisen taidetta, että joku juttu voidaan sillä sitten kiertää, mutta että ikään kuin harjoitellaan jossain blackboxissa ja tullaan joka päivä sinne blackboxiin ja sitten sitä harjoitellaan ja sitten sitä toistetaan ja etsitään sitä polkua, miten niitä reittejä ja niitä esittämisen tapoja. Ja sitten se tullaan ja esitetään kerta toisin sen jälkeen siinä samassa paikassa. Ja siinä on valtavan iso arvo, mutta sitten Ja siellä mun niin kuin koti on ja sitä teatteria mä koen, että mä oon tehnyt paljon enemmän ja että se pohja on siellä. Mutta sitten mä huomasin, että mä aloin kaipaamaan niitä kameratöitä just siksi, että se ei sitten ole sitä toistamisen taidetta. Että se viehätys, mikä mulle sitten edelleen kutsuu puoleensa nyt niin kuin tällä hetkellä kanssa niihin kameratöihin on se, että se taas jokainen päivä on erilainen. Että joka päivä mennään ja tehdään eri kohtaukset. Ja mennään eri paikkoihin. Ja ehkä jotenkin tässä hetkessä mä koen se vähän seikkailullisempana. Mm-hmm. Teatterin saralla sä oot saanut tehdä kaikenlaista, mutta musikaalit ovat esimerkiksi aika paljon sua työllistänyt, niin rakastatko sä musikaalia erityisesti? Joskus joku sen musikaalinäyttelijä Elsa saisi. Mä huomasin, että mä koen sen kauhean vieraaksi. Et en mä sillä tavalla ajattele, että se on niin kuin jotain semmoista mun identiteettiä ja ydintä se musikaalin tekeminen. Mutta onhan niitä kyllä tehty. Oon mä niitä tehnyt ja se oli varmaan esimerkiksi se Lahden niin kuin kaupunginteatterin, kun mä oon ollut siellä kiinni joitakin vuosia, niin se hyvä puoli. Et en usko, että freelancerina olisi niin kuin juuri minua niin, kuin niin ahkerasti kästätty kerta toisensa jälkeen niin kuin hirveän niin kuin vastuullisiin isoihin musikaalirooleihin. Mutta sitten kun oli tuommoisessa niin kuin maakuntateatterissa Kiinnityksellä, missä on niin kuin ikään kuin se otanta on pienempi, että näistä laulavista näyttelijöistä näihin rooleihin. Ja mä olin varmaan just semmoisessa iässä, missä just sit tehdään isoja musikaalirooleja. Niin on kyllä tosi niin kuin hienoa, että on saanut tehdä Kabareen ja Chicagon ja Piafia ja Hairia ja Oliver Musikaalia ja semmosia niin kuin isoja painavia klassikkojuttuja, jos on hyvää musaa. Ja,
Ja se on kivaa, siis että se on kauhean kivaa, että tanssitaan yhdessä ja lauletaan yhdessä. Ja sitten ajattelee myös sitä, että kun ei ole ammattilaulaja ja tuntee monta ammattilaulajaa, jolloin voi olla hirveän työn takana, että ne saa sen niin kuin pari keikkaa yleisölle, missä on bändit ja näin. Sitten ajattelee, että tässä mä vedän, niin kuin, että näitä on buukattu tämä yli 60 esitys tähän ja täällä on isot bändit ja että mä saan tämän kaiken jotenkin, vaikka mä mikään niin kuin ammattilaulaja ei se ole. Niinpä. Sanoikin, että olet ollut Lahdessa ja sä oot nähnyt monia eri teatteritalojen toimintaa, niin onko niissä merkittäviä eroja? En mä tiedä sitten, onko mulla sitten, no on mulla nyt kokemusta kyllä eri. On varmaan, on ilmapiirissä jossain työtä voisi jossain eroja, mutta on sen paljon sitten samaankin. Tällainen erityismaininta, mikä tuossa esittelyssäkin oli, niin sä kuulut tosiaan Q-teatterin Hyvä kätilö -tarinateatterin ryhmään, joka tekee tosiaan työtä esimerkiksi mielenterveyskuntoutujien ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvien maahanmuuttajien kanssa. Niin mitä tämä työ niin kuin käytännössä on? Se on siis tämmöistä niin kuin soveltavan taiteen työtä, mikä todella tarkoittaa sitä, että on niin kuin ammattitaiteilijoita, jotka... soveltava taide voi olla oikeastaan, se voi olla tosi laajasti mitä vaan, mutta se ydin on musta se, että on niin kuin ammattitaiteilijoita, jotka tekee yhdessä töitä tai töitä niin kuin ihmisille, jotka eivät ole alalla. Niin. Ja tämä on tarina, mitenhän se nyt lyhyesti selittää, se on musta todella hieno laji. Sen nimi on suomeksi tarinateatteri. Se on siis semmoinen niin kuin pitkälle niin kuin viety ja mietitty ja ikään kuin konstruoitu oma lajinsa. Englanniksi nimi on Playback Theater, joka on musta paljon parempi. Se kertoo enemmän niin kuin siitä, mitä se on. Että se ei ole mitään semmoista hippelihiirimetsä tyyppistä tarinointia. Vaan sen ydin on se, että siinä on erilaisia pitkiä ja lyhyitä tekniikoita, erilaisia improvisaatioiden muotoja, joilla on niin kuin tietyt lainalaisuudet. Ja sitten on yksi muusikko ja 4 näyttelijää, jotka voi mennä esimerkiksi vaikka johonkin tilaisuuteen, missä on ryhmä mielenterveyskuntoutujia. Ja sitten siinä on niinku sen keskustelun moderaattori ja sitten, sitten on tarkoitus, että siellä paikalle tulevat ihmiset voivat jakaa jonkun kokemuksensa, jonkun muistonsa, elämäntarinansa. Se voi olla kevytkin joku tämän hetken tuntemus, joku minkä tahansa ristiriitaisen ajatuksensa jonkun. Ja sitten näyttelijät kuuntelee sen hyvin tarkasti ja toki se muusikko myös. Ja sitten se moderaattori niin kuin ohjailee ja niin kuin haastattelee lisää. Ja sitten se moderaattori päättää, että mikä näistä niin kuin olemassa olevista tekniikoista olisi tavallaan niin kuin dramaturgialtaan ja muodoltaan palvelisi parhaiten sitä just kuultua asiaa. Ja sitten se päättää sanoa, että no katsotaan tämä vaikka kohtaamisina, joka on yksi semmoinen muoto. Ja me näyttelijät kaikki tiedetään, mitä se tarkoittaa ja mikä se muoto on. Ja sitten me improvisoidaan se, niin kuin, se on improvisaatio, mutta se on... Mutta tarkoitus ei ole keksiä mitään, vaan tarkoitus on peilata se mahdollisimman niin kuin tarkasti ja jotenkin sitä kuultua kunnioittain takaisin. Tarkoitus ei myöskään tarjota ratkaisuja tai tuoda jotain niin kuin utopioita tai mitään sinne, vaan ihan vaan toimia siinä sellaisena peilinä, että ihminen voi nähdä sen oman itsensä ja sen oman tilanteensa niin kuin etäältä ja saada sitä kautta siihen jonkun uuden näkökulman tai jonkun. Ja itse kun sitten me harjoitellaan sitä niin, että me tehdään sitä toisillemme sitten niissä harjoituksissa, niin se on kyllä ollut semmoinen tosi silmiä avaava. Monella tapaa on voinut niin kuin itsekin hahmottaa jonkun oman tilanteensa ihan eri valossa tai voi niin kuin ymmärtää, että ai tollasta kun mä puhun tai ajattelen, kun sen yhtäkkiä. Sitten siinä tulee, näkee siis niin kuin etäältä. Sitten tulee yhtäkkiä aivan mielettömän niin kuin kiitollisuus, että siellä on ryhmä ihmisiä, jotka kuuntelee vaan mua. Se, mikä meillä nyt kaikilla on semmoinen niin kuin nähdyksi tulemisen ja kuulluksi tulemisen tarve, niin sen siinä nyt ainakin saa. Et noi, ja noi muistaa kaiken, ne on painanut mieleen, ne on niin kuin käyttänyt kaiken kykynsä ja keskittymisensä ja empatiansa niin kuin vain mua varten tässä hetkessä.
Ja sitten vielä musta hirveän suurena, mikä se mikä oma kokemus, mistä on kuullut, että muutkin sanoo, tulee myös semmoinen niin itsemyötätunnon kokemus. Mm-hmm. Että meidän oma ääni niin itseämme kohtaan voi olla kauhean tuomitseva tai se, sillä tavalla syyllistäväkin tai jotain. Ja sitten yhtäkkiä, kun näkee, että joku toinen ihminen joku kamppailee, tekee parhaansa ja jossain ristiriitaisessa tilanteessa, niin sitten voi niin yhtäkkiä tajuta, että Voi tuota. Se on paljon helpompaa kokea sen empatia ja myötätuntoa sitä toista ihmistä kohtaan. Että tämmöisiä kokemuksia on ollut, niin kuin on itse saanut, kun on tehnyt sitä ja on vissiin onnistunut joskus jakamaankin. Mutta se on musta tosi arvokas laji. Mm. Siinä on, niin kuin, siinä on voimaa. Uskon, että on varmaan tehnyt kovan vaikutuksen kyllä. Kyllä. Joo. Uskon, että on varmasti tullut. Joo. Palautetta ja semmoista oikein niin kuin, tietää varmaan tehneensä hyvää työtä. Joo. Joo. Oliko toi tommonen, kun teatterihan on aina niin kuin, tavallaan kaikki taide on omalla tavallaan mielenterveystyötä, mutta toi on sitä ainakin ihan niin kuin, suoraan, niin sä oot halunnut tehdä tollaista, mikä voi nyt ehkä lainausmerkeissä olla ylimääräistä, mutta niin kuin, ammattiisi nähden, mutta se on ollut sulle tärkeää, että sä oot lähtenyt tekemään tämmöistä. Täytyy nyt jotenkin sille realisoida se, että mä oon ollut siinä ryhmässä mukana. Mä jotenkin koko ajan niin kuin antaisin krediittejä sille koko muulle ryhmälle vähän enemmän kuin, niin kuin jotenkin nyt itselleni tästä toiminnasta, koska mä oon ollut aika pitkään sitä treenaamassa. Mä osaan sen lajin mielestäni jo, mutta että sitten vaan kun mulla on ollut niin paljon kaikkia muita töitä, niin fakta on se, että mä oon ollut hirveän paljon vähemmän niillä keikoilla kuin, niin kuin valtaosa siitä muusta ryhmästä. Mä nyt ehkä sillä tavalla nostaisin tässä nyt muita. En nyt itseäni suhteessa tähän ryhmään, mutta sitten niin kuin se oma... Mulla ei ole niin kuin sellaista valmista vastausta siihen, mutta se, siihen niin kuin kysymykseen se tuommoinen niin kuin soveltava niin kuin taidetyö kyllä vastaa, että me ei jotenkin tekijöinä olla ainakaan siinä niin kuin omassa kuplassamme jo, että jotenkin. Eikä me nyt tarkoitus ole tekijöinä muutenkaan niin kuin toisille tekijöille tehdä tätä työtä, mutta siinä on jotenkin suorempi keskusteluyhteys ihan niin kuin muiden yhteiskunnan alueiden kanssa ja sitten siinä työssä kohtaa ihan erilaisia ihmisiä kuin mitä sitten ehkä siinä niin kuin omassa elämänpiirissä muuten tulisi kohdattua. Niin. Omassa elämänpiirissä muuten tulisi. No sitten aletaan vetämään pikkuhiljaa pakettiin kokonaisuutta, mutta muutamia kysymyksiä vielä. Jos sun pitäisi nimetä rakkain rooli, niin mikä se olisi? Mä varmaan en osaa nimetä. En mä varmaan osaa. Niin kuin, se olisi, jos on se, joku intuitiivinen, mikä sulla tuli mieleen tuossa kysymyksen kohdalla. Niin, no se intuitiivinen. se intuitiivinen tuli. Nyt sun pitää sanoa niin, se. Se on ihan pakka. Oi. Tuossa Arto Paasilinna Jäniksen vuodessa jänis, mutta se ei ollut mikään edessä niin kuin Smedsin versio siitä, vaan siis ihan sen kesäteatterin versio Tampereen komediateatterissa siitä, missä siis mä ihan siis oikeasti näyttelin jänistä. Mm-hmm. Mutta se nyt tuli mieleen, mulla oli semmoinen niin kuin, joku niin kuin fleece, semmoinen koko haalari. Ja sitten kansallisesta ne niin kuin korvat ja sillä lailla, mutta... En mä tiedä, miksi se tuli mieleen. Ehkä siksi, että se on sitten ollut aika erityislaatuinen, kun se oli kuitenkin niin kuin toinen päärooli ja se oli eläin. Mm-hmm. Sillä oli kauhean vähän repliikkejä, mutta se oli melkein koko ajan niin kuin läsnä tilanteissa ja että se oli kauhean miiminen ja fyysinen rooli. No tämmöinen tuli mieleen. Se oli hieno vastaus. Nyt pitää ihan pakko tiedät varmaan, mitä meinaan sanoa. Me ollaan tehty se Smedsin versio. Joo. Mä luulen, että se on niin kuin filosofisempi ja se, niin kuin se jänis ei ole niin jänis. Se on varmaan niin kuin edustaa paljon muita asioita, mutta tämä oli niin kuin semmoinen konkreettisempi ehkä tulkinnaltaan tämä meidän komediateatteri, kesäteatteri versio, että mä aidosti olin se jänis. Kyllä. Ja vaataan sen kaveri. Niin. Onko sulla jotain rituaaleja ennen esitystä? Ne pitää harjoitella joka esitykseen niin kuin omanlaiseksi. Okay. Omanlaiseksi. Se riippuu niin paljon, mikä se esitys on, miten siihen pitää jotenkin lähteä. Että ei sen puoleen, mutta jos nyt jotain, niin kyllä se yleensä se kroppa kannattaa saada lämpimäksi, että sillä on jotenkin ihan kylmiltä, ei ehkä kannata lähteä. Kyllä. Entä muistuuko mieleen mitään legendaarista kommellusta lavalta? No kyllä mä muistan yhden semmoisen villisorsa-esityksen tuolla Lahdessa, kun
Se oli semmoinen niin kuin pitkä, yksi meistä näyttelijöistä alkoi se, niin kuin sairastua sen esityksen aikana. Mm. Se, tota, ja se nyt on kuitenkin niin kuin siis oikein tämmöinen niin kuin synkkä draama. Se näytteli sitä äitiä ja sitten se ensimmäisen kerran sanoi sen toisen puolen aikana, että anteeksi hyvä yleisö, nyt on, odottakaa hetki. Hävisi sieltä, kävi jossain vessassa oksentamassa ja sitten se tuli takaisin, että ei mitään, jatketaan. Ja sitten se muuttui niin kuin siellä näyttämään niin kuin yhä vihreämmäksi. Sitten se niin kuin uudestaan, anteeksi, hyvä, yleensä odottakaa hetki. Ja me sitten me taas keskeytettiin, sitten me odotettiin ja sitten se kävi siellä vessassa ja sitten kuului se tästä vessaa. Sitten taas tulee ja jatketaan ja sitten tulee kolmas kerta. Se on hyvin silleen aivan vihreästi. Anteeksi, hyvä yleensä, jälleen odottakaa hetki. Ja sitten odotellaan ja sitten se tuu takaisin. Sitten järjestäjä tulee sanoa, että nyt hän ei enää tule takaisin. Mitäs me nyt tehdään? Ja sitten yleisö sanoo, että olisiko kauhean kiva jotenkin nähdä tämä esitys nyt kuitenkin loppuun. Ja sitten me oltiin, että joo, no, ei, no kokeillaan näytellä tämä ilman. Sitten ruvettiin, niin kuin, että sillä, no yksi näyttelijöistä, joka ei enää niin siivaisi esitys, tuu lavalle. Että, no, että jos hän niin kuin lukee katsomusta ne repliikit, sitten tulee seuraavaksi. Hän ei näe. Sitten ruvetaan etsiä valoa sille sieltä, että jotenkin, että se näkee sitä plaria. Sitten se katsoi sanoa, onko kellään lukulasi? Sitten joku yleisöstä kaivaa jostain käsilaukusta lukulasit sille. Se on niin absurdi se tilanne. Se oli päättynyt siihen kohtaan, kun juuri missä isä on tulossa hylkäämään tyttärensä, minkä seurauksena mä näyttelin sitä tytärtä ja Jarkko Pajunen näytteli sitä isää, että minkä seurauksena se tytär tulee menee ja tekee itsemurhaa. Se ei ollut mikään niinku semmoinen kauhean niinku helppo kohta. Ja sitten se on niin pöljä se tilanne siinä alla ja sitten me niinku jotenkin astellaan siihen heti. Ja sitten kun me kuullaan, kun sen äidin pitäisi olla siellä näyttämällä, se ei ole. Ja sitten me kuullaan sen toisen näyttelijän niinku puhe sieltä katsomusta, joka rupeaa lukemaan niitä repliikkejä tämän kaiken show jälkeen. Että me räjähdetään nauraa molemmat, jonka jälkeen järjestäjä suuttuu meille ja koko yleisön kuulen huutaa, että kootkaa nyt ittenne saatana. Ja silleen me se sitten tehtiin loppuun ja kohtiin ittemme saatana. Joo. Tuliko täältä vielä plarista oikein semmoisella monotonisella äänellä? Se en mä muista, miten se on. Okay. Jotenkin me se luovittiin loppuun, mutta varmaan yleisö tykkäsi ihan kauheasti. Joo, tuli mieleen, että olisi ollut kivalla katsoa. Se oli ainakin ainutlaatuinen. Niin, kyllä. Sitä se oli. Niin, milloin näyttelijän työ on parhaimmillaan? Silloin, kun se on jotenkin, siinä on se semmoinen niin kuin lentämisen ja vapauden tunne. Väittäisin semmoisessa jossain niin kuin semmoisen totaalisen niin kuin keveyden ja helppouden ja läsnäolon hetkissä. Entä kauheimmillaan? No silloin, kun se on just sitä kaikkea muuta. Silloin, kun se on jotain sen vastakohtaa, sanotaan näin. No, mitä me saamme seuraavaksi kuulla Elsa Saisiolta? Mitä sulla on tulossa? Niin kuin seuraavia seuraavat jutut. No, no nyt on se Hymyä-sarja tulee siis Morelta maaliskuussa. Ja sitten... Onko se nyt julkista? Saadaanko julkista jotain No sitten... Niin mitä, siellä nyt pyörii se kolmas tuotantokausi pyörii vissiin nyt just telkkaristosta, Kontiosta ja Parmasista ja sitten... Se leffa, taitaa. Niin, onko se nyt julkinen? On se leffa, niin kyllä, se kyllä mä ainakin lukenut sitä. No niin, just sitten tulee se Kontio ja Parmas leffa tulee sitten elokuussa mun mielestä ensi iltaan. Ja sitten marraskuussa nyt on sitten se Aleksanterin teatterissa se iso konsertti. Nämä on nyt, jos mä... Aina sitten mä oon ihan pienessä roolissa tulee semmoinen Pysäyttäkää Nykvist. Aika hauskan tuntunen sarja tulee kanssa toukokuussa, mutta se on ihan pieni se mun rooli siinä, mutta semmoinenkin tulee. Mm. Ja mitä haaveita sulla on vielä? Kuten sanottu, mä sen tuossa, että kyllä mulla joku etsikkoaika on, että vaikka toi kuulosti jotenkin upealta toi lista, mitä kaikkea mä oon tehnyt, niin mulla on silti semmoinen olo, että mä vielä tästä vähän laajentaisin tätä omaa tekemistä.
Hyvä, että saadaan tämäkin nauhoitettua. Kiitos, suljetaan 15 minuutin kuluttua. Takolaisessa on laivalla, tiedätkö? Laiva saapuu. Tax free on auki ihan 5 minuuttia. Senior bibliotekat on 15 minuuttia. Nyt sä varmaan tiedät, koska sä oot meitä kuunnellut, että mitä seuraavaksi tulee, kun on tää ihan tää loppujuttu. Mm-hmm. Ja se on tosiaan tää sana-assosiaatio, mutta sä tiedät tosiaan, mikä tää, että mun ei tarvi nyt sen enempää selitellä. Että. Mutta sä tosiaan, ei tarvitse yhdellä sanalla, että voi silleen muutamalla, jos siltä niin tuntuu. Se voi joskus mielenkiintoisempaa kuin vaan se yksi. Aloitetaan. Arnold Schwarzenegger. Oh my god. Oliko se vastaus? Voi se olla. Mistä? Mä jotenkin ajattelin, että nämä liittyy muhun ja sitten oli niin kuin Schwarzenegger. Mitä tekee, mistä tällä on jotenkin? Nämä voi olla ihan mistä. Oliko se oh my god? Mennään. No se, joo, se oli jo. Se oli ainakin intuitiivinen. Joo. Jalkapallo. Mun poika. Kutominen. Jotain, jota en kyllä osaa. Pirkkaolut. Semmoinen vähän semmoinen lämmin väljähtynyt, aika paha makuinen juoma. Terveisiä Pirkalle. Kiitos Pirkalle. Murtamaa hiihto. Kivaa. Teuvo Hakkarainen. Apua. Hyi. Ruotsin laiva. Myötähäpeä. Temptation Island. Vielä suurempi. Sitten kiroilu. Välillä paikallaan. Kanada. Mikä? Kanada. Jääkiekko. Tuon puoleinen. Tuonella joutsen. Viimeisenä anarkia. Mahtavaa. Kiitos Elsa Sai. Kiitos. Kiitos paljon. Hyvä kuuntelija, seuraathan Viihdespektaakkeli-podcastia jo valitsemassasi toistopalvelussa. Ota lisäksi seurantaan Viihdespektaakkelin Instagram ja Facebook.